tänä yönä sitten ihan hullun lailla. Oh! Herra Jumala! Mä sain lennosta ton telineen kiinni, kun se mennäs kaatuu. Ilme oli varmaan erittäin näkemisen arvoinen. Mutta mihin mä jäin? Jotakin varmaan juhannuksesta. Että juhannusta olen menossa viettämään ihan eri tavalla kuin kaikki muut. Koska kaikki muut lähtee mökille ja niinku tonne niinku ylöspäin, niinku Etelä-Suomesta poispäin. Niin minä lähden just sinne Etelä-Suomeen. Pikkasenko mua säälittää nää mun matkalaukut. Se on täynnä. Laittoman ja luonnottoman täynnä. Mutta siis, tää on siis maapallon isoin matkalaukku. Ja hei, kaksi vihjettä, mitä niinku on tapahtumaisillaan tässä. Arvaatko, miksi nää on ostettu? Kuka artisti käyttää tällaisia, minkä keikalle on ehkä menossa? Tää liittyy vahvasti myös. Olen poistumassa Suomen rajojen ulkopuolelle. En tässä juhannuksena, mutta heti juhannuksen jälkeen. Missä täällä on? Juu, niin. Florida. Joo, mä kans luulen, että ei ehkä enää. Nyt on paljon lämmin. Kun se aloittaa soittaa jonkun biisin. Käytä siis ennen kuin me mennään paljon. Mä käytän ennen kuin mennään paljon. Joo. Suomineito on aidoimmillaan. Vieriä joka paikassa. Niina lähti käyttää nyt dokkea ulkona ja mä lähdin tänne valvomaan. Mä oon paljon valvojaisissa. En tiedä, että lämmitetäänkö meidän sauna. En muistanut sitä. Siis meillä oli Niinan kanssa niin paljon höyryttävää. Me ei olla siis nähty nyt herran aikaan. Siis varmaan pari kuukautta ehkä jopa, voiko olla niin pitkä. No ainakaan siis kuukautta ei olla Niinan kanssa nähty. Niin oli vähän tuossa höyryttävä, niin mä en edes tajunnut kysyä, että käydäänkö saunassa, mutta ainakin tonne paljon me ollaan menossa. Ja en tiedä paljon lämpötila on. 22,8. Joo, 22,8. Ja valvojaiset sujuu ihan hyvin. Herran Jumala. Siis mä tykättää Niinan kanssa aina käydä ihan superkuumassa. Siis se on joku voi olla 39 astetta. Varsinkin talvella. Mut siis täältä nyt niinku hohkaa tällaista kuumaa ilmaa. Me joskus jouduttaan jonnekin metikköön. Niin. Ja pitäis tuli tehdä. Niin ette laita kyllä minua siihen hommaan. Oi. Mä näkee näitä. Ei jaksa. Yes. Yes. Enho. Apua, katohan sitä muuta. Mä olin aivan innoissani, mä todellakin, että Hyvä unelma onkin. täältä tullaan. Cheers. Mulla on siis kappale sulle. Oi!